Hyvää iltaa Bassoradion taajuudella olijat. Olette saapuneet maanalaisen radion taajuudelle. Vai olemmeko me saapuneet maanalaisen radion taajuudella teidän vastaanottimiinne, hyvät maanalaisen radion kuulijat? Juuri näin. Paremmin sanoit sinä sen, mä Jorgen. Minä olen Kitkatone, taas täällä puikoissa ollaan seuraavat 2 tuntia. Pitkästä aikaa ollaan muuten 2. Näin on muuten. Joo, tässä on mennyt kesällä aika hyvin silleen, että on ollut vierasta ja kaiken näköistä. Mutta nytten taas täällä ihan 2 tosi toimissa. Mutta ei kai siinä sen kummempia, hyvät ihmiset. Teille tullessa hyvää soundia tänä iltana, niin kuin aina tässä ohjelmassa. Se on muuten totta. Näin, tässä hyvä soundia ensimmäisenä tarjoilee Stephanie Sykes biisillä On the Other Side. Animal Farm Recordsilla tulossa, vai onko peräti jo tullut pihalle. Joka tapauksessa ihan uutta soundia. Mennään tälle eteenpäin. We'll be right back.
niin ne alkaa monella olemaan kesälomat ohi ja kesä taittuu kohti kaunista syksyä ja kaamosta. No ei nyt ihan vielä mennä kaamokseen kyllä. No pari viikkoa. Se on yhtä ei, pimeyttä. En suostu vielä. No eipä ei, mutta kaamosta tässä tarjoilee Kask Viron maalta. Niin kaunis biisi, että melkein alkaa itkettää, muistelee mennyttä kesää. Ja sinä saat semmonen itkiä. Itkiä muori Itä-Vantaalta. Kask tulee siis Virosta ja levyttänyt tämän kyseisen biisin X-Kalei-levymerkille viime vuoden puolella ja tarttui tänään levyhyllystä käteen. Sanottako vielä, että X-Kalei on edelleenkin ihan himmeen hyvä leipä, niin joka kerta tulee sanottu. Kyllä, mutta hei, kuunnellaan tätä. Kuuntelette maanallista radiota.
jos oli kaunista Kask, niin kyllä on myös No Moon. Olemme tässä ohjelmassa soittaneet No Moon artistia usein, ja jos minusta on kiinni, niin tullaan vielä soittamaan usein. Tämä on biisi nimeltään Acid EX, eli 9, numero 9, roomalaisittain. Tosi kova biisi tääkin. Mechatronica lafkalla tullut ulos tämä julkaisu. Neljän raidan EP kyseessä. No Moonhan tulee tosiaan Manchesterista, Englannista. Ja todella hyvää soundia. Jos et, hyvä kuulija, ole vielä tutustunut tähän kyseiseen artistiin, niin suosittelen lämpimästi.
Tässä sitä taitojaan esittelee Marla Singer kappaleellaan Bath. Ja tulevaa Marla Singerin julkaisua. Samaniminen EP kuin kyseinen kappale ja tullut Sculptures-levymerkillä. 3 biisiä, tasaisen hyvää pumppua hän tarjoilee meille. Meillä on muuten biisin syöttö koneen kanssa vähän häiriöitä, joten syötämme tämän illan aikana soitetut kappaleet. Sitten lähetyksen jälkeen, niin sieltä voi käydä metsästämässä, mitä kaikkea hienoa on tullut soitettua tämän illan aikana. Kuuntelette maanalaista radiota, minä olen Man Jorge.
tässäpä uutta promomatskua. Marco Bailey, vanhan liiton voisi sanoa äijä, tehnyt pitkään musaa. Ja tässä sitten hänen uutta tuotostaan biisille Viserion ja tästä Cast Remix, eli Cast.st. Joo, Materia labelillä tulossa. Tää muut tota biisin, EP:n biisit ei oikein meikäläisille uponneet, mutta tää Cast Remix oli tälleen ihan kelpo soundia, tällaista niinku vähän tämmöstä eteerisempää. Kyllä. Ja tämän hienon biisin myötä rakas ystäväni Terhi kävi Suomessa ja on nyt matkalla kohti Tallinnaa. Terppa. Terhinaattori. Terhille hyvää matkaa ja kun kuuntelet siellä meitä, niin nauti teknomusiikista. Ja tässä hyvin veikeä kappale Jamaika Sukilta, Art versus War, ja samanniminen julkaisu. Hieno 4 biisin julkaisu tullut tämän vuoden puolella Gradient-levymerkillä. Ja toimii kyllä. Aina kun on vähän tällaista kikkaa, niin se piristää kummasti. Kyllä näin on. Se on näin. We'll be right back.
with a poison. Sitten lähti vähän tällaista hassumpaa soundia 90-luvun alusta. No Johan tuuppasi klassikkoa kehiin. Joo, Injected with a Poison. Biisin nimi Praga Khan. Ja Profile Recording sillä tullut. Tää on se Alice Cooperin Poison. Niin on, tää on siisti se. Alice Cooper soittaa tätä pianoa. Joo. Huippu piano meini. Ajattelitko vielä, että kesä on kuitenkin tässä näin lämmin. Lämmintä ollut ja kaikki, niin vähän tämmöistä kesäisempää soundia vielä. Enää pari viikkoa sitten tulee kaamos. Nyt on lautasella niin kovaa biisiä ja tuotosta. Umwelt, ehi kun
Tää sait mun sekasin kuuleppa, sä rakas ystäväni. Tää oli joku Umvelt remix tai jotain. Ei oo, kun The Moverin remix. Kasse Kraino niin, on artisti. Ai joo, niin. Nyt mä sekoitin sen. Pitsi, sinä sekoitit minut tässä. Sekoitin sun pään. No niin, ois pitänyt luottaa vaan omiin muistiinpanoihin. Mutta ei se mitään. Kasse Kraino, Trapist, The Mover, remixaus siitä. Parching Seas on levymerkki. Remix lätty siis. 3 biisiä, 3 remixiä. Ja Moverin lisäksi remixit tehnyt Peter Mannefelt ja Sifted. Kyllä. Kyllä. Hienoa tällaista elektro... Raakuutta. Tässäpä jäyhii alla Janise. Ja itse asiassa mukana on Bill Youngman tässä biisissä. A-puolen eka raita
Tämä on siis Jannisen kolmas julkaisu omalla Jannisen lafkalla, josta tosiaan puhuimme jo viime kerralla, että hän on tulossa tänne Helsinkiin meidän maanalainen radio ilta Merikerrolle kahden viikon, no itse asiassa pojan, tai siis miten mä sanon, reilun viikon kuluttua. Ensi viikon lauantaina 25.8. Janise, maanalainen ilta Merikerholla. Kyllä, live-setti tulossa siellä. Ja tuota, mitä muuta, tiukkaa soundia kyllä ehdottomasti luvassa. Nyt tässäkin alla, hyvät ihmiset, kuulette. Tullaan vähän soittelemaan tässä muutamat hänen biisinsä tässä lähetyksessä. Tässä ensimmäinen niistä. Apollo Ekaraita, täältä diskoksissa lukee Untitled, mutta mulla on diginä myöskin näin, tällä oli nimi kyllä tällä biisillä. Nyt vaan muista ehkä se, tai mikä se on, koska tuossa levin keskiössä ei sitä lue. Mutta liekö sillä väliä, puhukoon soundi puolestaan. Close your eyes and follow me. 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 And follow me.
Ja tässä itseään pyytää seuraamaan Amelie Lenz Stay With Me -julkaisullaan, joka on tullut Second State-levymerkillä. Olen tältä kyseiseltä vinyyliltä soittanut Perkin remixin, joka takoo kuin viimeistä päivää. Erkki Perkki. Erkki Perkki Englannin maalta. Amelie Lenz tulee Hollannista. Eikö se ole Hollannista? Kyllä. Mä jotenkin ajattelin Belgia tai Ranskaa. Belgia. Belgia tai Hollanti. Joo, mitä näitä tuli muistikat. Mutta seurataan Amelie Lenzia. Hän johdattaa meidät musiikillaan teknon ytimeen. Hivenen sulosäveliä tähän kohtaan on ollut niin raskasta raastoa tässä viimeiset 3-4 raitaa, että pitää pistää tähän Ruotsin maalta soundia. Artisti nimetään Dold. Rise and Fall on biisin nimi. Tämä on tulossa 24. päivä tätä kuuta ulos Interstate Recordingsilla. Ja käsittääkseni ihan vinylikin on ihan jopa kyseessä. Mistä se tulee ulos? Varmaankin ne uunista. Yleensä ne tulee ulos uunista. Vai teknon ytimestä? Olisiko se ehkä se? Se on se. Ruotsista.
tulevaa G&D-levymerkin julkaisua tässä. G&D-levymerkille on päässyt esittelemään taitojaan Risk kappaleellaan D-Day. Kahden biisin julkaisu Flight Module tulee 24.8. Digijulkaisu, digipromo siis kyseessä tässä. G&D-levymerkkiä luotsaa S-File, joka tulee Saksasta, ja Risk on rapakon takaa Los Angelesista. Tässäpä artisti nimetään Irregular Synth ja biisillä Miles Away Off Recordingsilla tulossa tämäkin tässä pian jakeluun osto tai siis tuonne kauppoihin Off Records on, tai siis niillä on tosi paljon matskua tulee siis joo, ikinä niin. Mut myös Vinskaakin, mutta niin kuin, yleensä tän labelin matsku ei niinku itselleni kauhean paljon kolahda, mutta tässä on kyllä hyvä meininki ja tässä kyseisessä biisissä, kun on kysärivipaa. Mun mielestä me ollaan kyllä soitettu aika paljon tämän levymerkin biisejä tässä. Ollaan kyllä soitettu joo, mutta niinku, jotenkin ei silti niinku itselleni ihan täysin, kun ei tulisi ehkä ostettu, ellei promona tulisi. Niin. Hyvin promoi tullut nyt pitkästä aikaa. Joo, nyt voisi sanoa, että on tullut ihan hyviä. Kuten tässä itselläni on tosi paljon promoja nyt messissä tässä, tulee tässä vielä hyviä soundeja tulee tässä. Kohtahan on siis pamputusosio.
Kuuntelet Bassoradiota. Tervetuloa maanalaisen radion toiselle tunnille. Siinä oli teikäläinen ja tekniikka. Nekin on ihan soittopelit. Hei. Se on kuule, kun koko ikänsä on näiden vinyylien kanssa pelannut, niin nuo CD-laitteet ovat sellaisia ihme aikakoneita. On ne kyllä. Ei pysy vanhat aivot perässä. Siellä on elektroniikkaa ja kaiken näköistä. Aivot, jotka syntyi vuonna 92. Hieno mekaniikka, että pilkkuvia valoja ja kaikkea. Ihmeellistä. On ne kyllä ihmelaitteita, ei siitä pääse mihinkään. Joo, jotenkin sellainen höveliolo oli tuossa ensimmäisellä tunnilla muutenkin, mutta tästä saammekin hyvän aasinsillan laittaa homma pakettiin maanalaisen radion pamputustunnilla. Pamputusosion aloittaa The Vision, eli maestro Robert Hood Amerikan maalta klassikko biisillään Detroit One Circle, ja Spectral Nomad on julkaisun nimi ja tullut klassikko levymerkillä Metroplex. Tästä tuli repressi tämän vuoden puolella, sillä originellia en aikoinaan saanut ja se harmitti kovasti, ja nyt olen onnellinen tästä repressistä, että sain kyseisen levyn levyhyllyyn. Kuuntelette maanalaista radiota. Minä olen Män Jorge ja kanssani studiossa soittaa teille teknoa Kitka Tone. Hei hei. Hei, mitä kuuluu? Hyvä.
tässäpä taas Jani siellä. Sen kunniaksi, että hän tosiaan on tulossa meidän iltaan 25.8. eli ensi viikon lauantaina. Kyllä. Ja hei, me olemme myös siellä soittamassa. Kyllä. Hyvää pamputusta luvassa meidänkin osalta. Lisäksi visuaaleista tällä kertaa vastaa VJ Äärivälke. Kyllä. Kyllä. Hyvää meininkiä kaikin puolin luvassa. Niin kuin tässä biisissäkin, tässä tosiaan Jani se Silent Reflection remixi lätty, joka on juuri tullut pihalle. 4 remixiä, joista tässä Klerikin remix, mutta myös meikäläisen remix on lätylle painettu, josta olen hyvin iloinen itse. Pääsi aika kovaan seuraan sille Klerikkiä, Amotikkiä. Sun remixi on paras, koska sinä teet vaan parassa. Flores remix. Sä oot paras. Näin on. Mä rakastan sua ihmisenä. Ja tässä Johnny Island. Täytyy vielä sanoa, että tuo rakkaus on kyllä mainio asia. Se on muuten totta. Toivottavasti hyvät kuulijat, että voitte aistia tämän meidän rakkauden myös teitä kohtaan. Rakkaus välittyy teknomusiikin kautta, jota tarjoilee Johnny Island kappaleellaan Radius. Ja saman nimiseltä EP:ltä Smaragd. On levymerkki ja kolmas Smaragd-julkaisu tässä siis käsillä. Tiedätkö, mikä rakkaus on ranskaksi? Se on romantika.
Amour. Je t'aime. Je t'aime. Oui. Radius. Ysäri soundia, todellista reivi saa uudelleen syntymistä taas tässä. Sitä on tullut aika paljon. Sitä on tullut tosi paljon ja lisänäköjään tulee. En tiedä milloin sille tulee loppu, mutta onhan tällaista ihan hauska soitella tämmöistä räimettä, tämmöistä räväkkätä soundia. Deep Dimension on tässä artistina, biisin nimi on Coming On Strong ja Gen X on tää, Generation X on tää labeli. Ja kuten kuulette hyvät radion kuuntelijat siellä, tää on ihan ysäri tämmöstä. Täysin. Tuolla vokalistilla ei oo edes äänenmurrosta ollut. Ei. Joo, hei, muuten piti äsken mainita vielä, että me ollaan Tampereella soittamassa Maanalainen Radio Jorge ja meikä Mandolino. Tapahtumassa nimetään Sivuääni. Elikkä Burun pojat tuottaa sitä.
Bar 21, vai mikä klubi 21, siellä täällä Tampereen jossain keskustasolleilla. Kyllä, Tampereelle tullaan. Kiva tulla Tampereelle. Tampere-soundia ollaan soitettu paljon näissä maanalainen radiolähetyksistä. Näin on, koska sieltä tulee paljon hyvää soundia. Kyllä. Siitä ei pääse mihinkään. Mutta tosiaan, tämä oli 7.9. Eikö se ollut? Joo. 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 Kyllä, hyvä Tampere ihmiset. Perjantai. Joo. Tampere peoples. Nähdään siellä. Tampere. Shadow and Obscure Shape kappaleellaan Wächter der Nacht. En tiedä mitä se tarkoittaa, mutta komia on lause. Die Augen des Tuffels on julkaisun nimi. Ja viides From Another Mind levymerkiltä. Ihan tuore kyseisen levymerkin julkaisu. Ja Shadow and Obscure Shape on artisti. 4 biisin julkaisu on ihan hyvää meininkiä tässä. We'll be right back.
oli tuossa Tampereesta puhe, ja joka sijaitsee Suomessa, niin otetaanpas tähän sitten Suomi-soundia. Juuri vinylillä tullut ulos tämä Etherverks-julkaisu, Ether 009, Kaijunta, Helsingin, tai sanoi itse asiassa Vaasa, tai Kaijosta, se mitkä onko tosi. Etherverks on taas aktivoitunut. Joo. Pitkästä aikaa vinylijulkaisua tulee pihalle. Kylläpä vain. Viiden raidan EP, josta B3-biisi on tehty niin kuin KXK nimellä, joka on siis Kaijunta ja Kaila. Sepät, duo. Mutta tämä biisi on A1, The Attractor. Tiukkaa soundia. Tää on todella mun mielestä hyvin tuotettua kamaa. Hyvät soundit ja kaikki. Joo, herrat osaa kyllä järjestää kaikki biisit, mitä olen heiltä kuullut. Niin... Hyvä soundi. Kyllä. Ehdottomasti. Heistä tulemme vielä kuulemaan, sen minä tiedän. On jännä nimi artistilla ja niin ikään kappaleella. Mätäsism. Niin. Mä luulen, että kaverit ei tiedä, mitä se
äänpisteillä tarkoittaa? Tai miten se sanotaan niin, edes? En tiedä. Kyllä se vähän teknossa sellainen jännä trendi ollut, että se on ihan käyttää ihmemerkkejä. Ellei nämä on jotenkin suomen sukuisia. Mätämiehiä. Niin. Mätämunia. Niin just. Mätäsism-kappale on M1,5 Lab kautta B2,5V. Ja tullut siis Matasism-levymerkillä. Itse asiassa tämä menee toisinpäin. Artisti on Matasism ja levymerkki on Mätäsism. Jaha, vai niin. Otan näistä nyt selvä. No ei, näistä nyt aina otan niin selvää. Tuore 3 biisin vinyylijulkaisu siis tullut. Ja tämä julkaisu on nimeltään RRR. Ja Hooverihan siellä alkaa laulamaan aika nätisti. On Portugalista taas Relapso. Soitin viime lähetyksessä miehen toisen labelin tuotoksia, ja joka on siis myös toinen artisti. Oli soitin viime lähetyksessä. Tässä on siis tosiaan Relapso. Relapso. Hieno meininki kerrassaan siis.
tässä... Relapso. Joo, anteeksi. Tuo minun kollega on tuossa semmoisella meningillä, että tässä meinaa, ei tulla asiat mieleen. Tämä on Relapso ja Arti. Tässä Anthro-kappale Black Whale Pride.
ja siitä kenenkäpäs muun kuin Joe Farrin remiksi. Ja taas Joe Farr takoo kyllä se sellaista pamppua. Se on ihme jätkä kyllä. Oh. Hei, sanon tosta erillisestä artistista. Tosiaan hän oli lapsen ja biisin nimi on Keizu. Tulossa. Hyvä, erittäin kova EP tulossa kyllä ja tykkään. Parasta soundia ehkä tähän mennessä mieltä. Joo, kyllä. Ihan onnistunut biisi. Ja täytyy teille, hyvät kuulijat, kertoa, että emme ole nauttineet mitään. Olemme vain ihan villinä hienosta kesästä kaamoksen kyllä lähestyessä Suomen maata. Mutta tässä Anthro, Black Whale Bride, Joe Farr, remix. Ja tullut muuten pls.uk-levymerkille. Tässäpä artistit nimeltänsä Juan Trillo. En ole varma mistä maasta tulee, mutta todennäköisesti Etelä-Amerikasta jostain päin. Mies on tehnyt aika paljon soundia viime aikoina ja promoja on tipahdellut sitä tehen niin sanotusti. Ja tämä on biisi nimeltään Dictatorship. Mutta tässä on, tämä on tosiaan sen nimen kuin Shane Remix kyseessä. Aika kova tämmönen breakbeatti. Meininki tästä taustalla. Joo, toimii kyllä hyvin. Mainittakoon tähän loppuun vielä sitä, että maanalainen radio Ilta Merikerholla, osa 2 on siis tulossa. Ja Saksan maalta tulee vieras Berliinistä, Janice. Kyllä. Tiukkaa meininkiä luvassa kyllä. Kyllä, ja me Kitka Tonen kanssa siellä totta kai mukana. Ja visuaaleissa on ääri välke. Kyllä. Toivottavasti hyvät kuulijat kaikki nähdään siellä tanssilattialla. Tulee olla hyvä meininki. Kyllä. Kovaa teknoa.
tässä on minun mielestäni tai itselle viimeisimmän levylähetyksen lemppareen kappale Kast. Kirjoitetaan siis K-A-S, kaksoispiste S-T. Ja biisi Raving Alone ja siitä Codex Empirein remiksaus. Tullut levymerkillä Prodigal Son. 4 biisin vinyyli julkaisu ja tässä on myös Escape to Marsin remiksi and Desolation biisistä. Todella nätti, todella hieno Prodigal Sonin julkaisu ja artisti on Kast. Kuuntelette maanalaista radiota. Minä olen Män Jorge ja studiossa kanssani Aisa Parini, Kitka Tone. On tullut aika viimeisen hitaan. Tässä on artisti nimeltään Mario Ranieri biisillään Frequency.
Suppe ja tässä Sven Wittekindin ja Klaus Beyer remix. Vanhaa soundia löysin tuolta Mind Recordsilta tuossa männe viikolla muistaakseni. Mutta joo, tosiaan aika loppuu meiltä tähän kohti. Tää on minun viimeinen raita. Joni ehkä kerkee, näin Jorki kerkee ehkä soittaa vielä yhden biisin tossa, koska ehkä aikaa on riittää. No mutta joo, joka tiukoille menee kyllä. Joo, tiukoille mennään. Kiitos hyvät ihmiset seurasta kaikki, jotka olette olleet mukana ja toivottavasti on maistunut tämäkin musiikillinen adventure teille. Kyllä, ihan hauskaa oli kyllä vähän tälläin miehet kesälaitumella tässä niin. Laukkaamassa. Niin. Mutta kiitos kuulijat, olette kuunnellut maanalaista radiota lähes 2 tuntia kohta. Kiva kun olette olleet seurassa. Studiossa on ollut Kitka Tone ja Män Jorge teknomusiikin ytimessä. Kyllä. Niin kuin aina yleensä. Hyvää yötä, hyvät kuuntelijat. Hyvää yötä. Stimme war bloß viel zu leise, deshalb muss ich es nochmal machen. Ja tässä vielä illan päätteeksi reivimeininkiä Kofnik Death Squad. On hieno. Illan viimeinen hidas. Olette kuunnelleet maanalaista radiota Bassoradion taajuudella.